Onko toverilla tietoa semmosesta hetkestä, että huomenna pitäisi lähteä reissuun ja kaikki olisi valmista? Voi hevon perse. Sen voi sanoa, että minä en ainakaan tiedä sitä hetkeä. Ketjukotelossa niin joku insinööri oli laittanut tuohon eri hammasrattaan, mitä sillä pitäisi olla, ja sattui semmonen homma, että pooriluku ei oikein täsmännyt. Saahan sitä ihmetellä, että miksi tässä ei ole vetoa, ja vittu kaikki nämä on viimeisen päälle mukaan puunannut ja muuta, niin nyt tää näyttää niinkö siltä, että on joku öljynporauslautta räjähtänyt tänne. No, ehkä tämä rassaus on sitten pois huomiselta ja viikko tästä eteenpäin. Ei muuta kuin lisää paskaa housuun. Ei lopu remontti. Tää se nyt remontoit. Vielä vähän ekstra grippejä näihin Eikö insinöörin suunnittelemiin. Eikö OEM-grippi riitä? Tietenkin, jos tämä öljyäisi, niin se on varmaan ihan hyvä. Joo, siihen voisi pikkuöljyt heittää pintaan. On tosi kyseessä. Me ollaan päästy nyt tähän pihalle asti ja tuolla on niin Sapella on jo kärrystä yksi rengas juminut ja luultavasti jäätynyt ja mitä muuta. No kelkat tuli ajamalla, niin siis 2 kappaletta kelkkoja tuli kärryyn. No ne on jo kärryssä. Ja ajamalla. Niin. Kyllä tämä enteilee taas varmasti seikkailua. Tai ei olla onneksi vielä tuluppio menossa, että me voidaan harjoitella. Paljonko on koeajettu remontin jälkeen? Niin, se on 1 kilometri. 1 kilometri on koeajettu. Vahvalla pohjalla. No niin, Jäämeren Safari 2024 starttaa toivottavasti ehkä kohta. Vähän taas vaihteeksi synnyttämistä tämä lähtö, mutta kyllä me tästä pikkuhiljaa. Viimeinen mohikaani laivaa vehkeitä kärrystä pois. Reittisuunnitelma on tästä Jäämerelle. Loppu sitten en tiedä yhtään, että missä ollaan ja minne mennään, mutta kova suunnitelma on. Ja 2 päivän taktiikka, toisena päivänä lähelle tai ekana päivänä lähelle ja toisena päivänä perille, mutta sehän tietää miten tämä yleensä menee. Sieltä tulee 1 mohikaan. Meillä on Indyjä 4 ja 1 GLS. Kukapa sen tietää miten meille käy, mutta yleensä meille on käynyt aina tosi hyvin. Ei muuta kuin palata. No niin, Ounasjoensuusta on selvitty. Tai ainakin minä selvisin. Nyt odotellaan selviääkö loppubändi. Ääni kuuluu. Kyllä. Tai sieltä joku tulee. Kato. Se on 9 kilometriä nyt takana. 9 ja risaa. Melkein voi pyöristää 10 kilometriä. Ennen rapia 490 jäljellä. Taitaa tulla melko pitkä päivä. No, toivotaan, että joskus vaikka paistaisi aurinko, niin tämä muuttuisi taas vähemmän kärsimykseksi. Moottoritarkistus. Eipä ole ihme, että Sape 400 voltti, kun sillä on Big Bore tässä viritetty. Täällä on täysin vakio 500. Täällä on pikkulohko 440. Atella vähän sönkkää variaattori. Täällä on jo ensimmäinen variaattori kourassa. Onko hyvä? On tää mukava laji.
Tämä on kyllä nimenomaan se. Pistää heinä, kato tuohon suoraan kiinni, niin sitten saat ainakin pikkuvälityksen siihen. Tosiaan tuo 3500 ne kulkee 60, niin meillä on vähän tekemistä sen kanssa. Täällä on 440 ja täällä on ranua teillä. Ei oo ihme, että meinaa keulia selälleen sulla tuo vähän. Se on käänty pyörin loppumatka. Ootana. Tosi kyseessä. Onko tämä se virallinen lynksihuolto? On. Pikku siivu lautasesta pois, että vähän kulkuja ehkä lisää. Jännityksellä otetaan seuraavaa etappia. Just a boy with his old guitar. He's the last of a dying breed. Ain't no use in trying to tame him, 'cause he's the last rebel. And he's all alone. He's the last rebel. Tilannepäivitys. Nyt ollaan jo päästy vähän pitemmälle. Tuossa on 146 kilsaa vielä ylläkselle. Sen jälkeenhän se ei olekaan kuin loput. Meillä on Kelsin kanssa vähän ongelma, kun siinä ei kulut oikein riitä. Mutta löysäällä kakkosvariaattoria tässä koko ajan. Eiköhän se sieltä löydy. Eikä meillä ole kiirekään, meillä on 3 päivää aikaa selvitä paikkaa X. Joo vaan, ei muuta kuin lähemmänpä jatkaa. Me mietinkin, että tässä on jotakin salakavalaa, kun meillä on tämmöiset kelit ja tämmöiset pelit. Niin nyt siellä on 440 kampiaksi, eli lähes yhtä puuta. Söder, vittu saatana. Tuohon se hirtti ja tähän se pysähtyi, mutta se lähti vielä pyörimään. Onneksi meillä on huoltoon tästä 5 kilometriä matkaa. Saapa nähdä, tuleeko tästä semmonen moottorinvaihto V-logi. Siinä ei muuten mene kauan saada. No niin, ei muuta kuin lähemmänpä puhalta. Tunnin huolto. Tässä ootellessa huomattiin, että jos silloin on joustavarakki aika lailla käytetty loppuun. Mitä tuo noin? Extra miinuskin. Extra 1 on tuo alustan tyyppi nyt. Ollaan kuule Rovaniemen rajalla, ollaan me kuitenkin loppupeleissä päästy jo jonnekin asti.
Vielä tuohon tien toiselle puolelle, niin voidaan sanoa, että ollaan päässyt toisen kunnan puolelle. Tässä odotellessa vaihdetaan yksi moottori. Ei ollaanhan me pellon puolella nyt. Ei kun, niin ollaan joo. Tästä nyt. Kyllä, joo me ollaan. Tää tuossa mutkasta kurva sitten pelloon. Noniin. Se on nyt semmonen homma, että vittuilu pois olla ja toisen kunnan alue. Kävi semmonen homma tuossa, kun alettiin tutkia alustaa, niin tällä on veetty vähän raakemmin johonkin pattiin tällä vehkeellä. Mitä se tästä loppuperässä löytyy? Oho. Takapukki on 2 osassa. Tai ainakin 2 osassa. Saattaa olla useammassakin. Joo. No joo, saattaa se olla vähän erilainen. Tuntuu, että nää valmis. No onneksi tuurissa sattui se, että kaikki meni tosta yhdestä kelekasta. Ettei ole joka ikisessä yksi vika. No niin. Remonttipartio jää tänne ja retkikunta lähtee jatkaa eteenpäin. Jaha, täällä on tervetulias komitea Kolarin kunnan alueella. Reitti meni vähän möykkelikäksi tässä välillä, mutta hissukseka tulla, niinpä siinä. Ajelee menee. Jota yksi onnellinen paukuttaako hullu. Varmaan hyppää tosta tänne pieleen. No niin. Oliko pattia? Ei pahasti. Onko pää märkä? Sullahan hipoo boksi keulassa, niin joku maistaa. Päälle ajo. Ylläksellä ajelevat, niin käykähän tässä. Venäjärvellä on tämmönen kahvila. On hyvät kahvit ja pullat. Tämmönen punainen mökki. Kävelette vaan pirttiin ja pyötte kahvia. Sitä saa. Ja tuoretta. Ja tuoretta nimenomaan. Ensimmäinen 200 kilsaa on nyt ajettu. Päästiin tähän Ylläsjäkkärin kotitörmän juuri. Yksi vekotin tosiaan hajosi sinne alkuun, mutta pojat on laitellut sen kuntoon jo. Elikkä tästä eteenpäin taas meitä on 5. Ja oli kyllä pattia tuo väli. Täytyy sanoa, että alkaa jo vähän harmittaa jossain vaiheessa. Vaikka onkin boksiin iskari. On hyvä ne aika. Pojat puhuu, että on raajat makaroni. No, onneksi meillä nyt on täällä laattua jonkun matka. Don't you forget about me. Don't you forget about me.
above me. Look my way, never love me. Rain keeps falling down. No niin. Täällä on ensimmäinen keskeyttäjä. Ja tähän on tehty tunnin huolto ja taas mennä. Siellä on uusi moottori ja mitä muuta, uusi takapukki. Joo, eli sille tehtiin se vajaa 100 kilometrin huolto tuossa. Onko se valmis lähtemään? On virtaa nyt. Sitten meni tosiaan kampiaksi, eli Botslo joo. Ja takapukki oli poikki. Nyt luultavasti loppureissu kestää. We'll make heaven a place on earth. Ooh, heaven is a place on When the night falls down, I wait for you as you come around, and the world's alive with the sound of kids on the street outside. When you walk into the room, you pull me close, now we start to move, and we're spinning with the stars. Siellä se Norja näkki. Tuolla. Saattaa se olla ehkä joku muukin, mutta jos kuvitellaan, että se olisi Norja, niin ei olisi niin epätoivosta tämä ajaminen. Joo, ei olisi enää paljon jäljellä. Tuon verran ollaan tultu ja jäljellä on loput. Mitäpä sanoo Atte? Kaavas voi tuossa korkkienne housuun. Niin Attehan tosiaan lypsi varmaan 10 litraa bensaa ommiin housuihinsa tuosta tankista. Ei ihme, kun vähän tuossa. Saa hyvät sytöt niistä. Eipä se auta, matka jatkuu. Tilannepäivitys. Tämä. Ei ole. On kiinni. Päästiin Muonioon. Mittarissa on karvan vajaa 300 kilometriä. Enää ei oisko loput. Paljon tulee Kilpisjärvelle matka. Oh. On kyllä reitit niin saatana huonossa kunnossa, että semmoista 20 senttistä nylkytyspattia ajettu leviltä tänne. Irtoaa lihat luista. Mut sepä ei ole kun kaasutella vaan. No niin, nyt vähän evästä ja sitten matka jatkuu. Jätkä on niinku uudestaan syntynyt. Oo. Pidä silmät kiinni, kun kaasun pohjassa lähdetään. Takapenkillä lapset nukkuu, ei pimeän tietämme valaise taivaalla tähtenkään. Meidät mutkaan viimeisen tien jäädä saa julma maa, kun emme enää nyt jaksaneet. Meidät saa unohtaa, jos emme tarpeeksi maksaneet. Eikö vähempi riitä? Ehkä pian meitä vaaditaan jopa hengitysilmasta maksamaan. Joku tosissaan luulee sen olevan vain elämää.
Jaa, mitähän nyt tapaa? Oi vittu. Se lykäs nesteet kartanoon. Ja näin, yöhuolto on tehty. Otetaan elävien kirjoja. Ei muuta kuin lähdetään jatkaa matkaa. Varmaan ajetaan tätä tienpenkkaa pitkin, että päästään tämän vuoden puolella perille. Huhhuh. Mitäpä sitä pystyy olettamaan. Muutako remontti? Katsele takavalla, jos menee mekkään, niin Välihuolto vaihteeksi. Nyt on nestepintataso tarkistettu ja huoltomies on hyväksynyt. Turvallista matkaa. Ei ole Juusolla noita samoja ongelmia. No ei ole. Mulla alkaa jo kohta harmittaa, ettei lähdetty kaikki noilla ilmakoneilla. Ensi vuonna kaikki lähtee. Joo, 503 ensi vuonna. No niin, enää joko loput. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. And the vision that was planted in my dirty road covered up in trees. Ja näin. 396 kilometriä ollaan nyt tullut. Reissuvaunussa ollaan ja ei oo sen näkö rapia sattu. Voi hyvänen aika. No, 2 koneremonttia ja 1 alusta ja nyt Jussila alkoi sönkkäämään kaasuvajeri vielä, niin saa nähdä mikä tästä yöstä tullut. Mutta en mä luovuta. Tullaan vaikka 2 päällä tai 10 päällä perille. Kyllä tämä tästä. Within the sound of silence, in restless dreams I walked alone, narrow streets of cobblestone. A simple prop to occupy my time. This one goes out to the one I love. Fire! This one goes out to the one I love. Pohjoisen taivaan alla kituteli köyhä kansa, rikkailta lainamalla toteutti toiveitansa. Ja maali. Huhhuh, mikä savotta. 516 kilometriä. Vihdoin ja viimein perille. 2 moottoria ja 1 alusta oli salto tälle päin. Oh. Tai en mä tiedä onko se tälle päivään vai joko tää pyörähti toiselle vuorokaudelle. 6 oli herätys ja paljon oli kello nyt. No, ei siinä mitään, meillähän pitää kuitenkin ajaa poiskin täältä, että
Ei kannata vielä alkaa tässä riehumaan. Oho, katoppa mikä sieltä löytyy. Kiitos. Sometime as far as I can see. Näin sitä selvitti. Ensimmäinen 500 metriä ajettu. Mikä on fiilis? Aivan hyvä. Aivan hyvä. Liikkuuko sulla vielä jalakki? Niin. Onpa urheilullinen kaveri. Joo, nyt se on se reissun pääpointti, eli ootapa mihin mä pitää mennä. Jonnekin ehkä Nuille vuorille tai jonnekin. Eli yritetään Jäämerelle. Veikkauksia saa laittaa miten meille käy. Huoltoauto on mukana ja varakelkat on mukana ja tyhjää kärryä on mukana ja yksi tulevaisuuden hämähäkkikin meillä on mukana. Yritetään ainakin maksimoida tämä onnistumisen mahdollisuus. Niin ja sehän on alamäkiä tietenkin, että eihän se ole ajella vaan. Baker man is baking bread. Baker man is baking bread. Sagabona con Johnny Wayne. Sagabona con Johnny Wayne. The night train is coming. Got to keep on running. The night train is coming. Got to keep on running. Baker man is baking bread. Gotta go someplace that we'll find out just in case. If the grass is green, you will find another space. Always follow the green grass. Always Welcome into my house. Come along and follow me to a place that you've never been, a mystic fantasy. Take a ride and go with me in a time and a space. I'll show you things that you never knew existed in another place. I wanna know. Taking me everywhere. Much rather be somewhere with you, laughing loud on a carnival ride, driving around Saturday night. You made fun of me, singing my song out of hotel room just to turn you on. Said pick me up at 3 a.m. You're fighting with your mom again, and I go somewhere with you. No niin, Seenare. Tuolla on Peltsa tuolla. Elipsjärvi jossain tuolla. Ja Norja ja Jäämeri on sitten jossain ehkä tuolla. Ei voi muuta sanoa, että sattuu meille pikkusen makia keli tähän tuolla. Mutta sitä me miten me päästään tätä pois? Elegantti, että on kyllä 500 ihmeessä, kun syöksyttää tätä puuterilumimäkiä päälle. No, eilen tehtiin koneremontti, niin toivotaan, että se piettää tämän reissun. Matka jatkuu. Kilipäivitys. Ei jäljen jälkeen.
Juusolla onneksi tuo työkelekka, niin se voi tehdä jälkiä. Joo. No, on meillä pari S-kohtaa. Eiköhän tämä tästä. Lähdetäänpä iivettelemään. Käypä vilkassa minkälainen se mäki on tuossa. Alaspäin. Arvakkaapa missä ollaan. Katoppa tuo. Siellä se näkyy. Perhana. Näillä roskapöntöillä päästiin. Päivä vielä päästy Jäämerelle, mutta luultavasti kohta päässä. Alamäkiä sinne. Pojat tässä arpoa, että miten meillä noiden mäkien kanssa käy. En tiedä itekin. Heippo D. Nyt ollaan niin lähelläkö virallista reittiä pitkin pääsee Jäämerelle. Hatteng on paikka ja Vintakella tultiin Rovaniemeltä asti. Tai tämä on jonkunnäköinen suoritus on tämä. Muutaman remontin jälkeen. Nyt sitten aletaan ihmettelemään mitä seuraavana tehtäisiin. Ja sitten pitäisi meillä ajaa vielä kotiin. No. On tässä vielä päiviä aika. Oli makia reitti, uutta lunta oli tullut ja norjalaiset oli jopa lanannut nämä ja kaikki. Niin kelepas vetää. Joo, eipä mitään. Mepä jatketaan seikkailua. Pysykää kuulun. Take me where my pain brings me to my knees. Niin mehän tosiaan jouttiin käymään autolla tässä, mutta Sape saatana on ainoa, joka kävi kelekalla. Traililla kävi Jäämeren rannassa. On niin arkku kiinni ja matka jatkuu. Sinne. Jaha. Nyt se sitten alakas. Liikutaan tonne vuoren päälle. Jännitys tiivistyy. Saa nähdä miten tässä käy. No niin, pahin vuono ylitetty. Nyt ei oo enää loppumatta. Onneksi oli tätä uutta lunta, että oli edes jonkunnäköinen vastus tuossa mäessä. Vähän SOS-peloille. Jopa 3500 nousi se yli. Very nice. En tiedä mihin tultiin, mutta tämä näkyvyys on aika hyvä. Ei tää niinkö yhtään mitään. Tästä maisemasta päätellen olemme kuussa. Luultavasti. Tänne meidän avaruusrakettimme meidät toi. On kyllä vähän sekoilua tämä paluuma. Tuolla on. Yksi merkki löytyy. Tuuli on puhaltanut jäljet umpeen ja näkyvyys on käytännössä tuohon puomuun.
Siinä on ainoa missä on kontrastipiste. No. Ei tämä ole, tää on kotimatka. Tuonne jatketaan. Through these fields of destruction, baptisms of fire, I've witnessed your suffering as the battle reached high, and though it hurt me so bad, in the fear and alarm, you did not desert me, my brothers and arms. Kappas. Nyt on käyty Jäämerellä. Nyt alkaa tiukka valmistautuminen sitten paluumatkaa varten. Meillä on 1 välipäivä ja en tiedä mitä siinä tehtäisiin. Ainakin me tehdään 1 koneremontti tuohon Atekelekkaan. Sen jälkeen mietitään sitten, että mitä tekisi. Häh? Ympätään. Jaha. Yllyttäjä. Joo, oli makio. Menomatkalla oli pirun hyvä keli. Paluumatkalla oli täyttä lonkeroa ja näytti suunnilleen, että oltais kuussa oltu. Mutta katsotaanpa nouseeko jalka. No! Hypähtelee kevyesti. Sulla on Foxit polvissa. Niin on. Kyllä, jäntevä kaveri. Head down in my hands and I cannot believe. Juuso, nyt on sunnuntai. Niin. Huomenna arkipäivä. Mitä sä teet? Oho. Mitäpä Vintage-miehet muuta tekisikö koneen remonttia? Innokas huoltomies on täysillä menossa. Otappa tuosta sylistä, tuossa on tuommoinen lasikantinen laulukirja sulla. Ole hyvä. No niin. Ja räikää suunta sitten auki päin. Ei tässä huoltomiehenä tylsää olla, kun noiden omien merkkien kanssa ei tehdä. Järjestetään sulle homma. Jotain voitaisiin tehdä. Otetaan toi uusi tähän sisälle ja tehdään siihen. Joo, tehdään moottori. Indu-osilla tehdään sulle koneessiin. Tää on semmonen suoritus, että vetää näin niin. Nyt meni sanattomaksi. Niin. GL:ssä mies sai palkinnon. Kyllä. Se onkin ainoa, mihin ei ole tehty mitään remonttia koko reissulla. Jäämeri pipo. Kyllä. No niin, muistat sitten, että loppureissu menee kans ilman remonttia. Pipo päässä ajat loppumatka. Saadaan tämä tuoksupuoli tähän hoitoon. Saadaan tuoksupuoli kuntoon. Ödööri. 440 vaan ruuvataan tänne. On hauskaa kyllä seurata vierestä. Varmaan pilikka sattuu omaan nilikkaan jossakin vaiheessa. Face down in the dirt, I should look up at the sky. 'Cause it could take Hell, rock and roll, comes from R&B and soul. Don't leave me standing in the cold. Used to think I'd never grow old. Hell, rock and roll, don't leave me standing on the beat. Leave me stranded on the street. I see the light, I feel the heat. Blame it on you, blame it on me. Now let's erase the world.
Mitäpä jääkarhu? Tää tuumailet. Tää toinen jääkarhu. Päässyt elementtiinsä tähän. Mä katsoin, että minkä näköinen se pisti kuvaa siitä ja sanoin, että ihan helvetin siistiä, ei mitään. Kone käy vähän silleen itse, se on siinä varmaan kaarinen. Onko se ihan varma tästä? Teipillä kasassa tuo kaveri. Meillä on tänään välipäivä. Mitäpä me tehdään välipäivänä? Hiljaiset miehet. Ajetaan keleko. 660 kilometriä takana. Lukematon määrä edessä. Otettiin meidän kolhoosikelekkakin koeajo. Nyt se tulikoe tuokas. Saa nähdä. Sinne tuiskuu sitten lähetään. Tultiin kattoo nähtävyyksiä. 3 valtakunnan rajapyykkiä. Meillä oli tänne laitettu tämmönen kylttikin. Jotenkin sopii tähän meidän teemaan. Enpä tiedä, pitäisikö lähteä kattelemaan Zoneeseen mestoja. Tuolla meidän kolhoositraililla jostakin vuorenrinteeltä alas 2 päällä. On mukava. Omistautunut huoltoko. Se tulee hiihtämällä tänne periin. Totta, sillä on repussa meille pullakahvit. Ei kelevannut Jussin kyyti. Haluaa hiihtää. On se sekaas. On se sekaa siinä. Put my best foot forward down that road. Try not to hold my... Mitä sä teet? Säätelen. Alkaako jännittää? Joo. Olette täällä hikipäässä laskenut neuleja ja sitten alettiin pelottelemaan, että älä helvetissä laske, kun meillä on 100 kilometriä järveen selkään. Nyt se paine teki tehtävänsä ja neulat laitetaankin taas toiseen asentoon. Mutta näitähän rassaa ihan mielikseen. Niin jo. Ei tarvitse laittaa piuhan päähän. Tee jotakin muutakin remonttia. Mitä? En minä tiedä, keksi jotakin. Kyllä sitä varmaan tulee tuossa huomenna. Käytä ketjukoppa vaikka auki. No sen vois käydä. Joo. Ei ole remonttia, tämä on vaan ennakoivaa huolto. You'll forget the sun in his jealous sky as we walk in fields of gold.
No niin, vähän oilsia sinne sekkaan ja kilometritarkistus. Justiinsa pyörähti 700 taulu. Siinähän saattaa pian käydä, että rullaantuu tuo mittari ympäri. Ainakin toivottavasti. Aatteellaanko säätään taas varmaan neuleja. Mä hyvät vinkit meni vähän hukkaan nyt. Joo. Huomenna jatketaan. Pientä siistimistä vaan. Seuraava kuusiota. Äijät valmistautuu niinku tosissaan tähän viimeiseen etappiin. Se on huomenna kisapäivä. Tulos tai ulos. Se on ikävä, jos sä heti laukee. Missä sä oot? Easy ride, tähän on helppo ajaa. Sitten. Ei mulla pyörinyt mikään, niin ne on varmaan hyvin kiinni. Otetaan Iikkarin numero alkaa. Hey survivor, don't close your eyes. Take advantage, sliding all the night. Hey survivor, no matter who you are, time runs so far away, you must save your life. Meillä on tosiaan ongelma se, että Polariksissa on isot leilit 45 litraa ja Juusolla on 27 ja Sapella on 27. Että miten me selvitään tosta 150 kilometriä tuntureiden yli. Mutta meillä on onneksi tää Lynxin virallinen huolto, niin Kyllä. sehän viritti meille tänne linkkupöntö. Pystyykö se tuolla teipillä? Joo. Kiinni kesti kaikki. Tuolla miljoonhuilla teipillä se on tuossa sitten kiinni. Laitatko vielä pensakki tuonne? Ai niin, lappupumppu löytyy sitten jotenkin. Jep. Kyllä tuli hienoa. Joskus ollaan primerilla. Arjen kahleet katkoo jutun vanha kaipuu. Talviunestaan herää jälleen pedon suku. Lumikentät kutsuvat. Kypärät tiukasti päähän ja näin lähtee matsaan. Numero 1.